MTK saa itselleen uuden puheenjohtajan. Tässä valinnassa ei ole kyse vain henkilöstä, on kyse myös järjestön linjasta. Te teette päätöksen, mihin suuntaan MTK seuraavina vuosina kulkee. Tulen itse maailmasta, jossa juuret ovat vahvasti suomalaisessa maassa ja metsässä ja katse on aina suunnattu eteenpäin. Olen kasvanut suomalaisella maatilalla, ruoantuotannon ja metsäomaisuuden äärellä. Minulla on pitkä kokemus elintarvikeketjusta pellolta pöytään. Olen toiminut edunvalvonnassa, työurani aloitin aikanaan MTK:ssa, sen jälkeen olen toiminut pitkään maatalouden tuotantopanosteollisuudessa, elintarviketeollisuudessa ja käytännön maa- ja metsätaloudessa. Olen johtanut organisaatioita ja liiketoimintaa Suomessa ja maailmalla, kuitenkin ajatukseni ja jalkani ovat aina pysyneet kotitilani maassa. Tunnen ne haasteet, jotka arjessa kohdataan, ja ne rakenteet, joissa tulevaisuuden ratkaisuja rakennetaan. Tehtävät, joissa olen toiminut, ovat tuoneet minulle korvaamattoman arvokasta kokemusta nähdä asioita suuremmassa kuvassa. Vastuullisissa tehtävissä, kuten MTK:n puheenjohtajuuskin on tärkeää kyetä nousemaan korkealle, tärkeää kyetä näkemään kauas, jotta pystyy rakentamaan tulevaisuutta arjen asioille. Tämä tausta on tuonut minulle jotakin sellaista, mitä mielestäni MTK myöskin jatkossa tarvitsee. Johtajuutta, strategista kykyä ajatella ja kykyä yhdistää eri maailmat, perinteinen ja uusi. Pystyn tuomaan järjestöön uutta ajattelua, uusia näkökulmia, täydentämään sitä vahvaa osaamista, jota järjestössä jo nyt on. Mutta tärkeintä on ymmärtää, mistä kaikki lähtee, suomalaisesta maasta ja metsästä ja ihmisistä, jotka tekevät työtään vastuullisesti ja yli sukupolvien. MTK:n tehtävä on olla tämän työn mahdollistaja ja erityisesti tulevaisuuden rakentaja. MTK:n pitää olla aloitteellinen ja vaikuttaja, joka rakentaa vahvaa roolia edustamilleen elinkeinoille muuttuvassa maailmassa. MTK:n pitää olla myös siellä, missä päätöksiä tehdään, eduskunnassa, Euroopassa, virastoissa ja pöydissä, jonne ei mennä pyytämään, vaan vaikuttamaan. Maataloudessa kotimaisen ruoantuotannon kannattavuutta täytyy kyetä vahvistamaan. Tämä ei lähde vain tukipolitiikasta, vaan meidän pitää kyetä edistämään yrittäjyyttä, yhteistyötä läpi koko ruokaketjun ja rakentamaan kuluttajaluottamusta. Kannattavuuden kulmakivi on kuitenkin onnistunut tukipolitiikka, mutta ennen kaikkea elinkeinon neuvotteluaseman vahvistaminen ruokaketjussa. Markkinaedunvalvonnan merkitys tulee korostumaan ja markkinat minä tunnen. Kannattavuuden vahvistuminen on jatkuvuuden edellytys. Ja jatkuvuudelle nuorten usko elinkeinoa kohtaan on ratkaisevassa roolissa. Tämä on myös merkittävä yhteiskunnallinen kysymys, merkittävämpi kuin joka sillä julkisuudessa tällä hetkellä on. Tämä on tärkeä osa huoltovarmuutta, tämä on tärkeä osa turvallisuuspolitiikkaa, sillä itsenäisyyttä ei ole ilman omaa ruokaa. Metsätalouden kannattavuus, metsien yksityisen omaisuuden suoja, hakkuoikeudet ja onnistunut asemoituminen muuttuvassa yhteiskunnassa ovat metsäpuolen edunvalvonnallisia avainkysymyksiä. Erityisesti on vahvistettava yhteiskunnan ymmärrystä siitä, että metsät ovat pääosin yksityistä omaisuutta. Maaseutu on myös ymmärrettävä laajasti, sillä onnistunut ja menestyvä maa- ja metsätalous tarvitsee ympärilleen myös muuta aktiivista elinkeinotoimintaa. Siksi aluepoliittinen vaikuttaminen laajasti on keskeinen osa MTK:n edunvalvontaa. MTK on myös järjestönä yhtenäistyttävä. Sisäinen vastakkainasettelu on järjestön pahin vihollinen. Vahvan selkänojan järjestö antaa edunvalvonnalleen olemalla yhtenäinen.
pellot, metsät, maaseutu, nämä kaikki yhdessä ovat paljon voimakkaampia kuin kukin erikseen. Yhtenäinen järjestö tarvitsee nyt uutta, vahvaa ja rakentavaa johtajuutta. Te ette valitse vain henkilöä, te valitsette myös suunnan. Haluaako MTK jatkaa nykyisellä kokemuspohjalla vai haluaako MTK uudistua? Olen puhunut usean maataloustuottajan kanssa ja useimmat heistä haluavat nähdä vahvan, mutta myös uudistuvan MTK:n jatkossa. MTK voi olla enemmän kuin se on nyt. MTK pitää olla vahva yhteiskunnan eturivin vaikuttaja, mutta MTK pitää näkyä yhteiskunnassa nykyistä enemmän. MTK pitää myös edustaa laajasti suomalaista ruoantuotantoa ja yksityismetsän omistusta. Se antaa vahvaa selkänojaa edunvalvonnalle ja vaikuttamiselle. Siksi järjestöä on kehitettävä suuntaan, jotta se on houkutteleva vaihtoehto edunvalvonnassa myös suuremmille tiloja voimakkaasti kehittäville maatalousyrittäjille ja myös yhä useammalle yksityismetsän omistajalle. MTK-puheenjohtajuus on ennen kaikkea johtamistehtävä. Mikäli haluatte puheenjohtajan, jolla on vahva motivaatio tehtävään, jolla on laajaa johtamiskokemusta, tuntemusta koko ruokaketjusta ja yksityismetsän omistuksesta ja katse vahvasti eteenpäin, olen valmis ottamaan tämän vastuun. Haluan rakentaa MTK:sta vahvemman, rohkeamman maa- ja metsätaloustuottajien ammattijärjestön, joka huolehtii myös maaseudun elinvoimasta, yhdessä teidän kanssanne ja jäsenistöä kuunnellen.